Ja Padel-kunsta Jari, terve. Se olisi taas testien aika ja täällä on Alpo Kärkkäinen mukana. Hyvää aamupäivää. Ja on Padel-Savon edustuksena tällä kertaa. Ja myös sitten Ville Veikko PP Kuopiosta, terve. Huomenta. Korjat tuon nimi nyt, kun mä aina sekoilen tuon nimen kanssa. Mikä se virallinen nimi nyt on? PP Padel. PP Padel ja on Kuopiossa. Mut hei, meillä on testissä Siuksin 25 vuoden mallisto. Ja lähdetään sille esittelemään, että täällä on ensinnäkin nyt viime vuoden Lite-sarja, joka oli nimellisesti aivan metsään laitettu. Jos sulle sanotaan mailassa Lite-merkintä, niin Alva, mitä se sinulle on merkannut? Kysy Vevet. Kyllä mä lähtisin, että se olisi vähän kevyemmän suuntainen mailla. Niin, ja viime vuonna kun siinä oli Lite-merkintä, niin se oli eri hiilikuidulla tehty mailla. Ja nyt Alpo voi tähän kommentoida, että menikö se oikein. No eihän se mennyt. Ei se sen sekavammaksi saada. Eli nyt tänä vuonna Siuksilla löytyy Elite-sarja ja Pro-sarja. Ja Elite on se viimevuotinen Lite, mutta onneksi sinne on tehty muutoksia. Eli ensimmäisenä meillä on Electra Elite 4, eli Stupan mailasta eri hiilikuidulla tehty versio, sekä rungossa ei käytetä ihan samaa materiaalia mitä tuolla Pro-mailassa, mutta hiekkapaperipinta mailassa, uusi porauskuvio reissä, eli haettu niin sanottu tuntopistettä, mikä näyttää yleistyvän nyt markkinoilla, on aika monella merkillä näitä nähtävissä. Ja tämähän on hybridi, pisara pyöree aika lailla, nykyään nämä tuntuu murtuvan nämä värit, mutta tämä mallit siis muodoltaan aika lailla. Ja kevyesti kärkipainoinen, mutta ketterä oloinen maila. Ensi fiilis sinulta? Ulkonäöllisesti minusta on paremman näköinen kuin viime vuotinen ja ylipäätään kaikki nämä mailat niin kautta linjaan ulkonäkö on ainakin oman silmän parempi. Kyllä. Mitäs Alpo sanoo tästä? No aika lailla samat kommentit kuin Vevelle. Hyvän näköinen maila. Eli perinteisesti komppaat pajutuissa. Kyllä. No niin. Mutta se, että yksi uudistus on näissä Siuksin mailoissa, se löytyy täältä mailan päästä, eli rannehihna on irrotettavissa pesuun. Tämähän on aivan jäätävän kokoinen tää lenkki täällä. Näypäs kääntää nyt näyttää kameralle ihan. Katsotaan saadaanko tää tarkennettua, kun tossa on tuo kasvotarkennus päällä. Ei tietenkään, kun Alpon naama on siellä. Nui. Mutta mielipiteitä. Onnistunut vai ei onnistunut? No kuinka moni näitä rupeaa loppujen lopuksi pesemään, niin en tiedä kannattaako tämmöisiä rakennella. Sieltä. Ideana ihan hyvä, mutta kuinka moni oikeasti näitä lähtee pesemään? Varmaan joku haluaa, mutta minä ehkä näen, että pikkusen ehkä voi olla turhakin. Minä varmaan ajattelen taas asiat eri tavalla. Mitä te olette mieltä tästä, että tämmöinen muovinen lenkki pannaan mailan päähän? Entäs tämän putoo maahan? Herääkö kysymystä, kuinka kestävä tämä on? Niin. Ei varmaan ole hirmu kestävä. Mailathan välillä saattaa putoilla. Niin toi kun naksahtaa poikki, niin mitä sit? En ole purkanut yhtään tuppia, se näyttää menevän tuolta niin kuin läpi tuollaisella reillä, mutta se, että konstruktion puolesta niin minun mielestä ei ole ihan paras mahdollinen. No ei. No niin, hyvä. Se siitä. Sitten myös pehmistetty rannehihna, niin tässä on otettu käyttöön tämmöinen kumiliuska. Eli tämähän ei löysty pelaatessa. Onnistunut veto vai ei, Alpo? No vaikea sanoa, kun ei ole vielä hakattu yhtään näitä mailla. Kohtahan sen näkee. No häirihtikö sinua, jos se rannelenkki löystyy normaalisti? No mulla ei omassa mailassa ole edes tämmöistä rannelenkkiä, niin minä nyt oikein ymmärrän, että kai kaikilla tämmönen olisi, jos... Osaatko sä käyttää sitä? En. No niin, selittää, kun se ei tullut se vastaus tuossa Alpolta. Onhan se monimutkainen, että sitä kumilenkki liikuttaa tähän rannehinnan, noin se kiristyy tuohon. Mutta Alpolle sitten neuvotaan tuossa käyttökoulutusvaiheessa mailan käyttöön. Mutta siinä Electra, 229 mailan hinta. Sitten sieltä toinen Elite-sarjan maila on Phoenix Elite 5, eli viimevuotinen maila oli 3K-hiilikuilla, nyt tämä on 12K-hiilikuilla. Sama hardi-ydin kuten Stupan tässä Elite-versiossa. Todennäköisesti on ehkä ihmismäisempi maila. En tiedä muistatteko viimeinen kun lyöttiin sitä Lite Phoenixia, niin se oli aika lauta. Niin oli. Et sanotaan, että se rajasi kyllä käyttäjät aika minimaalisesti. Mä veikkaan, että tässä voi olla tämän päivän yllättäjä omassa mielipiteessään. Erona tuohon Electraan on, että tässä on 3D-karhennus tosi korkea, kun täällä on tosi karkea sändi. Mutta se, että nämä on 229 maileja, minusta on niin ihan onnistuneen oloinen paketti. Kyllä on, ja juurikin se viime vuotisen verrattuna, niin
se on sitten ei välttämättä ihan hirvittävän hankala lähteä parantamaan siitä. Kyllä. Mutta että sitä hintaa ajatellen, niin siinä on aika monta askelmerkkiä, pitkää kahvaa, karhennusta, hyvät hiilikuidut, kova ydin. Katsotaan miten toimii pelatessa. Sitten siirrymme tuonne Pro-sarjan mailoihin. Pannaan ylimääräisiä pois. Eli sieltä tuli ihan uutena Valkyria Pro ja Sofia Arauhon maila. Ulkoasu, voisiko sanoa, että tämä on varmaan naisille haettu. Tulee jakamaan mielipiteitä mailana. Suosittelen kyllä monien tätä harkitsevan. Tässähän nyt lukee mailan kyljessäkin, että kun tämä on 24K hiilikuidulla lyöntipinta, niin täällä on myös sitten soft touch, eli tämä olisi vähän pehmeämpi. Mutta tässä oli matalampi painopiste. Ja siuksy menee tässä taas rohkeasti siihen eri suuntaan, mitä markkinat ei kanna. Eli täysin kirkas lakattu lyöntipinta, ei karhennusta. Ja perinteinen kommentti VVltä otetaan tässä vaiheessa. Ja karhennushan tuo kierrettä paljon. Eipä kyllä oikeastaan vaikuta siihen juuri mitenkään. No niin, eli tää on taas kerran käyty läpi. Mutta se, että ulkonäkömielipiteet. Mä en osaa vielä oikein päättää. Tämähän on hyvin samantyyppinen kuin vaikka viimevuotiset Diablo-sarjan mailat. Minä en ole ihan varma vielä, että tykkääkö minä vai enkä minä tykkää. Eli naisellista puolta etsitään sinusta. Joo. No niin, hyvä. Mitä sä Alpo sanoo mailista? No, ekaksi pisti silmään vaan silleen, että ei ehkä ole ainakaan omaan silmään hirveän. En tykännyt, mutta sitten rupeaa miettimään, että sitä ostajakuntaa, niin varmasti kelpaa. Yes. Sitten siirrymme seuraavan Pro-malliin ja se otetaan sitä Lipakin maille. Eli Tino Lipakillehän tehtiin nyt sitten Diablo Pro 4. Tämähän oli vähän surullisen kuuluisa tarina. Tämä oli Sanion mailla ja Sanio lähti setille Lipohkaan sitten ja saattiinkin Tino Lipakille maila. Ja maila on viime vuodesta kyllä muutettu. Tässä on 8K Textreme hiilikuitu lyöntipinnassa. Ja sitten tähän on mid-touch eli keskikova pallotuntuma laitettu balanssin puolesta sillä neutraalihko, pikkusen yläpainoinen siitä siihen kaartiin. Ensi fiilis. Tässä tämä kiiltävä pinta, niin on vähän ehkä tämmöinen tummempi väri, niin itselle ainakin tuo ehkä lähtökohtaisesti paremmin toimii, mutta pelattavuus on se ratkaisee näissä mailoissa. Kyllä, se edellä mennään. Tässäkään ei ole kaarhennusta, eli kirkas lakattu mailla. Mitäs Alpo sanoo? No samat kommentit. Noniin. Jatkamme matkaa. Sitten otetaan se Stupan mailla. Eli Stupan maillahan nyt käytännössä kaula-aluetta muutettiin, mutta se, että sama hiilikuitu, 15K hiilikuitu löytyy, kova ydin löytyy. Kaikissa on tämä sama reikäkuviointi tehty, eli tuossa on niin sanottu tuntopiste, mihin se pitäisi olla optimaalinen osumakohta. Semmoisen yksityiskohan huomasin, kun vertasin näitä elitejä ja sitten Stupan mailla. Stupalla ei ole ihan niin karkea tuo hiekkapaperipinta tossa. Onko Alpo samaa mieltä? Olen samaa mieltä. No niin. Tämmöinen nyanssejahan me etitään sieltä. Mutta värisävyä on vähän updateattu. Alpon mielipide. Tykkään. On tarpeeksi korea. On. Kyllä. Entäs VV? Vähän samaan kastiin tuo Valkyrian kanssa. En ihan ehkä sitä varma. Tässä maalissa minä ehkä sitä viimevuotisesta tykkäsin enemmän. Joo, itsellekin tää vähän jakaa mielipiteitä. Tää on valossa tosi tyylikkään näköinen, mutta itse asiassa tuolla kentällä sit, kun pelaat ja katsot kauempaa, niin tää yllättävän paljon häviää. Okay. Olen kiinnittänyt huomiota jopa tuolla premieria katsellessa tähän. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, Alex Ohasin mailla tällä hetkellä, joka on tasan sama mailla käytännössä kuin musta versio tästä nyt tuli, eli Phoenix Pro 5, jolla pelaa sitten Augsburgeri. Eli tässähän on 24K hiilikuitu, kova ydin sisällä, mutta se, että mailla ei hirveästi ole muutoksia tehty. Viime vuonna se oli 21K hiilikuitu 2:1, mutta nyt on menty ihan perinteiseen 24K hiilikuitu. Katsotaan, onko siinä eroa, että sehän oli yllättävän hyvä mailla se viimevuotinenkin. Mutta mielipide on monenlainen ja ulkoasusta tykkäätkö? No, tässä taas kiiltävä lakkaa, mutta vähän tämmöinen tummempi väri, niin tämä toimittaa vähän paremmin. Tässä on harakkamaisia piirteitä, kun se kaikki kiiltävä kiinnostaa. Mitäs Alpo? Itsekin tykkään tuosta. Jos tuo näyttää kyllä ihan tyylikkäältä. Ja sitten tämä vaikein kysymys teille. 6 mailaa. Ette ole päässyt lyömään lyöntiäkään.
ennakkoveikkauksia, mikä tulee olemaan teidän suosikki? Katsotaan meneekö lopussa oikein. Nyt saatte veikata kaikista 6 mailasta. Ottakaa 2 mailaa kätteen ja jokainen näytellään omaamme suosikit. Ota vaan molemmat siitä VV kätteen ja sitten näytätte mikä on teidän mielestä suosikki. VV, sinun veikkaus. Tai mikä on sinun suosikki ennen lyönteä? Nyt Minä viime vuonna tuosta Electra Prosta tykkäsin kyllä tosi paljon, mutta minä veikkaan, että tässä on varmaan parannusta saatu näihin mailoihin, niin mä luulen ehkä, että tämä Diablo tulee olemaan niin kuin paras parannus ainakin viime vuotisen. No niin, eli Diablo Pro 4 on Ville Veikon ennakkovalinta. Sanonko minä vaan Alpo tässä vaiheessa? No minä voin sanoa tässä välissä, että varmaan tuo Phoenix ehkä. Pro. Eli Phoenix Pro 5 on Alpon valinta. Joo. Ja sitten tulee takaa vasemmalta A. Heimola. Ja minä sanon, että se tulee olemaan tuo Electra Elite 4. Hinta-laatusuhteelta lyömätön paketti minun veikkaus. Mutta nyt me ruvetaan läpsi nämä maidat läpi ja lyhyt klippi tästä pelailusta, vaikka nämä miehet vetää hikihatussa ja sitten loppukaneetti, miltä ne tuntuu. Mennään. Yes. No niin, ja sitten olisi mailat pelattu läpi. Jäikö siitä minkälainen mielikuva Alpolle? 6 mailaa. Hyvät mailat. Päällimmäisin puoli. Löytyykö yllättäviä? Yllättäviä. No en mä tiedä. Mulla ei ollut oikein mitään odotuksia. No niin. Eli sieltä vaan kuitenkin löytyy hyviä yksilöitä. Kyllä. Mites VV? Hyvät mailat kaikkinensa, isoja parannuksia viime vuotiseen näissä, mitä oli meillä testissä. No niin, lähdetään liikkeelle. Hei, otetaan ensin sieltä tämä niin sanotusti ehkä kontrollipainotteisempi mallisto. Eli Valkyria Pro ja Diablo Pro. Anna mulle tuo välistä tuosta, pidä sinä ne 2. No niin. Jos ajatellaan, että siellä on niin pehmeä pallotatsi ja keskikova pallotatsi, hiilikuitueroja, niin mitenkä selkeästi sieltä löytyy nyt sinun käteen se erotus? No, todella selkeä ero oli näissä 2, miltä se pallomailla se tuntuu. Ja mites Alpon kommentti tässä? No kyllä, erilaiset mailat. Haluatko tällä kertaa ensin sanoa mielipideesi, koska sitten joudut komppaan muuta? No, siis tuo Pro, miten, ne on molemmat Pro. Diablo ja Valkyria. Diablo ja Valkyria. Joo, Diablo oli huomattavasti kovempi kuin Valkyria niin kuin kädessä. Ja omaan käteen siis mukaan vammalta kuitenkin niin kuin pallo tuntumalta tuntui tuo Valkyria. Eli se pehmeys kuitenkin riitti sitten niin kuin pallon hallinta olematta liian löysä. Niin ja tuossa Diablossa jotenkin tuntuu itsellä se, että vähänkin kun osuu jonnekin muualle kuin ihan tuohon niiden toivomaan sweet spottiin, niin se oli aika vaikea. Itsekin allekirjoitan Valkyrian, pelasin nyt, mä olin Diablo Proon kerännyt tuossa lyömään, niin aika selkeä ero oli sen sweet spotin kohdalla, että Valkyrialla kun näytti sinne päin, kunhan ei lyö kehällä, niin se toimii. Kyllä. Lipakin mailassa selkeästi niin kuin enemmän tuottaa kyllä kaikenlaista voimaa ja pallonhallintaa, kun pysyy sweet spotissa, mutta haastaa vähän enemmän. Kysytään vielä VV-mielipide tähän samaan asiaan. Vetarin koko, löysitkö ero? Löytyy ero, mutta minä aloin tuossa eri mieltä. Minusta tämä Diablo oli helpompi ja mukavampi minulle pelata. No niin, se on sinun preference. Ei se millään tavalla. 2-1 ääni me voitettiin sinut kuitenkin. Ei mitään. Siis molemmat mailat on tosi hyvin onnistuneita. Viimevuotiseen parannusta tullut ihan selkeästi noissa mailoissa. Hinnat on 325 €. Ulkoasut on aika viimeistelyt ja tyylikkäät. Rannehinnat nyt jakaa varmaan mielipiteitä pieninen juttuineen siellä. Niin kun se Alpo taisi olla jossakin rannehinnasta se kumilenkkiä siirryt, niin taisi jo vähän murtua sieltä. Joo. No tämmöisiä turhia hifistelyjä loppupeleissä. Kyllä. Mutta lähdetäänkö arvosanat antamaan? Ja sitten samalla kun sanot arvosana, niin kenelle? Alpo, Valkyria, arvosana. 8,5. Ja kenellekin suosittelet? Tuo mailla minun mielestä käy varmaan aika lailla kaikille. Pystyn sanomaan, että tuo aika pystyy kyllä ottamaan kukaan vaan. Matalan painopisteen puolesta, niin varmaan menee monelle. Sanoit sä 8,5. Joo. Aika kova.
Hei Alpo, sanonko minä tässä välissä? Anna mennä vaan. Valkyria on meikäläisen tyylisille pelaajille ihan niin kuin täydellinen tuolla A-kulmassa, jaksaa pyöriä, riittää varmasti tehot, niin 8,7 annan minä arvosanaksi sille. Pakko antaa vähän ylemmäksi, kun se on minun tyylinen. Jos Alpo antaa noin kovaa, niin minun pitää nostaa, koska minun tulee toissa alaspäin kyllä rajusti. Ja komppaan Alpoa hyvin pitkälle tässä, että mailla, mikä menee melkein niin kuin aloittelijasta kilpapelaajaa, tosi monikäyttöinen, kun tykkää matalasta painopisteestä. VV. Minun arvosana tälle Valkyrialle 8. Perushyvä työkalu, ei mitään ihmeellistä. Hyvin tuottaa voimaa tähän. Siinäpä se tärkeimmät. Oliko käyttäjäjako samassa kartissa kuin meillä? On joo, siis soveltuu hyvinkin monelle pelaajatyypille ja monelle taitotasolle. Kun ei vaadi tuolta mailalta liian kovaa pallotuntumaa. Se ei ole löysä, vaikka siinä lukee soft touch. No niin, heitetään se pois siitä jaloista. Sitten, aloitatko sinä siitä Diablo Pro 4 eli Lipakin mailasta? Joo, minä tykkäsin tästä mailasta kaikkinensa. Huomattava parannus viimevuotiseen Diabloon. En toki muista paljonko sille annoin arvosanaksi, mutta kuitenkin minulle niin tässä niin mikään ei oikeastaan sinne sakannut tai tuonut negatiivisia fiiliksiä. Oikein mukava maila. No niin. Ja arvosana sillä? Mä annan tälle sen 8,7. 8,7. Mutta kenelle suositellaan sitä? Voi vaikka hyvin tarkastikin jaotella tätä. Ei aina tarvitse mennä sille, että allrounderina, mutta tällä mailalla ei ihan kuitenkaan aloittelija enää pysty pelaamaan. Pitää mennä sinne aktiivipuolelle minun näkemyksen mukaan, että tämä mailla alkaa soveltumaan käyttöön. No niin. Alpo vai minä seuraavaksi? Aina mennä vaan. No minä sanon Diablo Pro 4 mulle mailana, vaikka on sama muoto kuin Valkyria, mutta vähän oli haasteellisempi sitten taas vetarin suhteen, niin 7,8, vaikka olikin hyvä tuntuma. Annan yhden lisäkommentin, siis toki tämä mailla suositellaan, niin aktiivipelaajista ylöspäin. Haastaa sen verran, mutta se, jos vetarissa kun pysyy, niin se toimii kyllä. Mutta se, että yksi pieni kommentti. Tämä ja Valkyriahan oli kirkaslakattuja mailoja. Ja tässä välissä kommentoin sen, että Alpo taisi tuolla kommentoi, että kun tulee niin pirun mataleja ja pomppuja tuolta lasista. Ja millä mailalla pelasti silloin? En minä muista. No Valkyria ja Diablo Pro. Minä ihan seurasin tätä. Eli taas kerran sitä kierteen tuottoa miettiessä, niin kirkaslakattu mailakin toimii. Mutta sitten Alpo. No tuossa ehkä aiemmin jo sanoin siitä, että siis muuten hyvä maila, mutta tosiaan siis itse huomasin sen vaan, että jos se menee vähänkin tuonne reunalle, niin vaikeutuu pelilyönnit. Muuten hyvä maila. Kun pallotuntuma lukee keskikovaa, niin allekirjoitatko? No, tuo oli softi. Tuo Valkyria. No oli se nyt kovempi kuin tuo. Mutta onko tämä keskikova? Sitten sitä voi miettiä, että keskikovasta jos lähdetään, meneekö keskikova ylä- vai alalaari? Ylä. Eli se on kovempi kuin keskikova meri. No niin. Tämä on se, mitä niin porukka odottaa meiltä, että me pystytään vähän niin analysoimaan näitä. Mutta hei. 7,5. No niin. Sitten mennään Elektraan. Otetaan sieltä ensin Elektra Elite 4. Ennakko-odotuksessa minä taisin ton veikata parhaaksi. Sinä taisit veikata parhaaksi Lipakin mailla. Näin taisi olla. No, muuttuiko mielipide muuten? Muuttuu. No niin, selvä. Eli siellä on joku toinen parempi. On, mutta siis tosi hyvä maila oli. No niin, mutta sitten parempi on tulossa. Joo. No niin, se oli se tärkeä. Ja Alpon paras veikkaus, mä en muista, mitä se veikkasit? No se oli Elektra. No niin, katsotaan kohta sitten. Mutta Elektra Elite 4. Neutraalihko painopiste. Karhennusta löytyy, 200 hiilikuitua löytyy. Toimittiko? Toimitti äärimmäisen hyvin. Kaikessa oikeasti. Se on aika lyhyt tuo vastaus tällä kertaa, mutta eli kaikessa toimii. Oli tosi mukava oli pelata tällä. Joo, entäs Alpo? Aika lailla samat. Repäse, kerran jotain. Siis en löytänyt oikein mitään huonoa. Siis hyvä maila. Tykkäsin. Oliko sillä mitään, mikä niin kuin nousi pinnalle enemmän, siis positiivisesti, jos se oli all-rounder hyvää, niin aina yritän kaivaa näitä tämmöisiä nyansseja. Onko joku semmoinen, mikä tuntui tosi kivalta? Niin kuin oli tuo Pro parempi kuin tuo Elite. Joo. No niin, mutta 229 hintaiseksi mailaksi, niin
tosi monikäyttöinen, yllättävän helppo. Oli helppo mailla. Joo, siis jopa, minä niin kuin sanoin kanssa, että minähän veikkasin tätä mailla ykkösyn. Tämä oli kyllä niin kuin ehdottomasti sanottu toimittaa ja tuolla hintalapulla, niin kyllä mä edelleen seison sanojen takana, että tästä porukasta jäi kyllä mulle parhaiten mieleen. Toki tuo takana oleva Stupa varmaan haastaa sitä, mutta se, että hintalappua kahteen, niin tämä oli hyvä. Mutta mä heitän arvosanan tälle maalle ehdottomasti Electra Elite 4 hintalappua ajatellen, niin kokonaan se on 9. Tosi hyvä mailla. Mä joudun komppaamaan 9 on minunkin arvosana tälle maalle. Tosi hyvä. Ja niin kuin, et kenellekään, niin ihan kaikille. En voi oikein sulkea ketään pois. Minun mielestä tuo ei niin edes sweet spotin suhteen haastanut missään kohtaa. Ei. Itse juuri mietin, ja ensimmäisen lyönteen kun löi, että tunnuttaisi, että käytännössä millä vaan kohtaa pystyy lyömään pallo saa verkon yli aina. Ja Alpokin taisi siellä kommentoida. Kyllä. No. Ja sulla oli arvosana? 9 oli 9. Siellä. Arvosana? Tuo oli 8,5. Onko 8,7? Joo, nostaa. Allekirjoitatko tämän monikäyttöisyyden? Kyllä, kyllä. Eli todella niin kuin, on monelle Kyllä, ja ei ole liian kovaa ja sit, niin kuin pallotuntuma mukava. Ja tässä luki, että hard touch, niin mä en sitä allekirjoita. Minusta tämä menee siihen keskikovaksi tuntumaksi. Niin, kyllä. Et jos verrataan vaikka tuohon Diabloon, niin ei niin kuin, musta tuntui jopa, että tuo Diablo oli vähän kovempi. Ja siellä on käsityskoo teksterimä, niin minäkin jäin miettimään, että todennäköisesti teksterimä tekee sitä sen pintakovuutta lisää. Olitko sinä samassa kerhossa? Kyllä minä olen täysin samassa kerhossa. Hyvä. Eli todellinen allrounderi. Koko porukka antoi tästä aika hyvät arvosanat ja menee niin kuin kenelle vaan. Ei ole semmoinen ultimaattinen tykki, mutta suorittaa ja tekee kaiken aika pyyteettömästi. Siux Electra Elite 4, eiku Elite. Suositus. Sitten Stupamailla eli Electra Pro ST4. Ilmeisesti Suoritti äärimmäisen hyvin. Samoin kuten viime vuotinenkin, hyvin samankaltainen verrattuna siihen. Minusta toki pitkä aika viimeksi sitä testannut, mutta ehkä naksun verran oli kovempi tuntuma tuossa niin kuin perus takapallottelussa ja verkolla, mutta hyvin samankaltainen, äärimmäisen hyvä toimittaa kaikessa. Sehän sieltä tulee lyhyesti. Se, mistä se kovuus voi tulla, kun periaatteessa paperillahan täällä on samat hiilikuit, 15K hiilikuitu, niin tässä taas asiakkaalle mietittävää siellä linssin takana näihin asioihin kun menty, niin mailan kovuuteen vaikuttaa epoksihartsin seossuhteet. Näitähän ei valmistajat kerro yleensä, mutta sitä voidaan koventaa, sitä voidaan pehmentää. Mutta se, että jos sitä on pikkusenkaan muutettu, niin se heti tuntuu kovemmalta. Kysytään Alpolta, tiesitkö tämän? No en tiennyt. Eikö se ole kiva aina tulla minun juttu sille? Entäs VV, tiesitkö? Opin tällä viikolla, kun kerroit tämän minun. No niin. Mutta tämäkin on taas yksi asia, että on laatuluokkaa hiilikuidilla, on hiilikuidun tiheysluokkaa, mutta on epoksihartsin sitten niin seossuhteetkin. Tehdään tästä pelistä koko ajan vaikeampaa palapeliä, mutta siksi me tehdään tätä videoita. Mutta mennään tuohon mailla. 325 €. Ostasitko? Ostasin. Ilmeisesti oli silloin sinun suosikki koko tästä testistä. Kyllä. Näin minä vähän kyllä uumoilinkin, että jos tämä yhtään on samanlainen kuin viime vuotinen, että tämä kuitenkin tulee varmaan olemaan se suosikki. Joo, ja siis toi mailla pitää sanoa, että taas menee tosi isolle asiakasryhmälle. Että minut yllätti tuo, että viime vuonna muistelin, että mailla oli vähän kärkipainoisempi. Tuon ketteryys yllätti minut. Nyt kun asian sanot, niin taisi ollakin, että se oli... Jotenkin mielikuva 26,5, 27 oli viime vuotinen. Nämä on nyt neutraalimpaa lähempänä, mutta se, että ketteryys oli tosi mukavaa luokkaa tuossa mailassa. Juuri näin. No sitten, arvosana. Minun arvosana on tälle 9,5. 9,5, se on kova. Ja kenelle suosittelet? No, en tiedä lähtisikö ihan harrastajasta. Ei ehkä ihan kuitenkaan siihen. Sitten ehkä enemmän kannattaa tuohon eliteen, mutta sitten kun alkaa olla vähän sitä taitoa ja pelitaustaa, niin pystyy kyllä aika mutkitta tähän siirtymään ja tällä pystyy kyllä pelaamaan monenlaisella eri pelityylillä, että pystyy kyllä myös lyömään palloa. No niin, heitänkö minä arvosanan tähän väliin?
Mulle tämä oli tosi positiivinen yllätys. Minä en sen edellisen kanssa tullut sinuiksi johtuen kärkipainosta ja varmaan elä alpokarkkaa, kun kamerasta kanssa meni. Mutta tämä oli, siis todellakin toimitti, mutta minä valin Eliten vaan hinta-laatusuhteen takia. Minä en saanut niin paljon itselleni eroa. Niin tälle mailalle annan arvosanan 8,2. Monikäyttöinen, mutta se, että sanotaan, että pitää olla vähän niin kuin kilpailussa jo käyvä pelaaja, jolle suositellaan. Ei tämä vaikea ollut missään kohti, mutta se, että ihan selkeästi, että olet sitten niin kuin aktiiviharrastista ylöspäin. Kyllä. Pallo on sinulla. No just se, ehkä se ero just tässä Prossa ja tuossa Elitessä just se, että itsekin valitsisin tämän. Että siinä tulee joku semmoinen fiilispohjainen homma siinä tulee, kun löi tällä mailalla, niin tää vaan tuntuu niin kuin vähän vielä paremmalta kuin tuo. No niin, ja siis, valitsin tämän. ja teidän taso onkin minua ylempänä, sen takia tämä oikeastaan hyvin kuvastaa taas tätä. Mutta siinä on niin kuin onnistuttu, kun mennään hintalapussa ylöspäin, kyllä, niin mailla on onnistunut. Kyllä. Kyllä. No, paljon siihen tärätetään arvosana, kaikki tietää kellekin niitä suositellaan nyt. 9,2. Alpa alkaa lämmetä. Sitten mennään niin sanotusti jyräkerho. Aloitahan sinä. Eli Siux Phoenix Elite Vitonen. On kärkipaino, 2K hiilikuitua. Ensi fiilis. Otahan kun mä mietin mitä näissä oli. No siis verrattuna noihin aiempiin, mitä tuossa nyt ollaan käyty läpi, niin kuin aivan erilainen maila. Niin kuin mennään niin paljon niin kuin kärkipainoisempaan mailaan kuin aiemmat. Ja mitäs mä näen? Näissä ehkä molemmissa mailoissa se, että todella kärkipainoinen, mutta tää Elite tuntui paljon paremmalta kuin tämä Pro. Miksi? Arvasitko tekin? Arvasin, mutta en osaa vastata. Pallotuntuma, voimantuotto, käytettävyys. Käytettävyys. Voiko se johtaa siitä, että tässä on puoli senttiä alempana painopiste kuin se Pro, eli 2,7 oli tuo Elite ja Pro oli 2,7,5. Voi olla se. Ja näissähän tässä Phoenixissä sit tuli myös se pieni semmonen, mitä sitä sanoisi, semmonen pienimuotoinen trampoliini tuntuma. Tästä juteltiin tuossa välissä, niin sanoit, että semmoinen niin hyvin hallittava trampoliini, mutta se, että se on siellä olemassa. Kyllä. Oliko noissa elektroissa trampoliini? No kun ei se pistänyt ainakaan silmään, tai siis käteen. Juuri näin. Ei ollut havaittavissa tämmöistä. Selvä. No ei sitten. Mitäs sinun mielipide Phoenixista, Elitestä? No pitää kyllä olla jerkkua kädessä, että nuilla pystyy pelaamaan ainakin ilman käsivaivoja. Että sen verran oli kyllä kärkipainoisia vehkeitä nuo. Niin kuin Alpo sanoi tuossa Phoenix Prossa, niin oli hieman sitä trampoliinia havaittavissa. Elitessä taas sitten ei ollut sitä. Elite ehkä noin niin kuin muutenkin hivenen, niin kuin tunnottomampi oli se pallotuntuma, mutta ei niin kuin merkittävästi ollut minulle, tai niin kuin, että se olisi niin kuin haitannut. No niin. No allekirjoittanuthan taas kottiin Phoenix käteen, niin Alpo voi tässä kohtaa hymyillä. Jos mulla on Antti kärkipainoisen mailla, niin se on sama kuin meikäläinen istuu vilttikentässä, se on ihan yhtä tyhjän kanssa heilua tuollaisella mailla. Se ei vaan minun ajatuksen toimi minun kädellä. Se on vaikea. Pallotuntuman pystyy ottaa tuosta haltuun, mutta se, että on aika haastavia maileja. Tämmöinen niin kuin itse lanseramani termi superaktiiviharrastaja pysyköön poissa noista mailista tällä kädellä. Et jos sulla on käsien kanssa ongelmia ja olet vielä vasta tekniikaltaan kehittyvä nuori yksilö, niin kuin minä tälle 48-vuotiaana, niin mennään noilla helpommilla mailoilla. Mutta sitten kun sulla on fysiikka kunnossa, sulla on tekniikkaa kasassa, niin onhan varmaan namipelejä niille kavereille. Kyllä, mutta semmoista henkilöä hakee. Et kuulu joukkoon. No, en ainakaan tuntu nyt, että oli kyllä niin kärjessä paino. No, mutta Elite tuntui huomattavasti mukavammalta kuin tuo Pro. No niin. Ja Elite arvosana. Phoenix Elite 5, Alpo Kärkkäinen arvosana. $7.8. Ja kenellekä? No ihan siis semmoiselle aktiivikilpapelaajalle. No niin, aika lyhyt. Annanko minä voin sinne? Anna vaan. Phoenix Elite 5, minä vesin kädestä. Minun arvosana tälle maalle on 6,5.
ei vaan riitä niin kuin kyvyt. Ei tarvitse selitellä. Out of my league. VV. No, minun arvosana tälle on 7,9, mutta sen myös haluan sanoa, että nämä molemmat Phoenixit, niin huomattava parannus viime vuotiseen nähdään molemmat mailla. Allekirjoitan. Siis todella hyvä parannus. Varsinkin se 3K-häkkyriä tuosta, mikä oli Lite tuohon Elite vanhan versioon, niin ei enää koskaan kiitos milloinkaan semmoisia mailoja. Se oli semmoinen laudanpala, jolla ei niinku ollut kellään kivaa pelata. Että nyt toi Elite 5 on siis oikeasti toimiva. Ja kun Siuksi tekee 26% tasapainolla ton mailan, niin Alpokin pelaa sille. Kyllä. Noniin, kato, ongelma on ratkaistu. Taas tehtaan päähän vinkki. Joo, muuttuu huomattavasti molemmat mailat. Jos pikkusen olisi vähemmän kärkipainoa, paljon miellyttävämpiä olisi pelata. Jos monikäyttöisemmiksi menisi toi mailla. Tuo kärkipainoisuus, niin kyllä se vaan jakaa pirusti mielipiteitä. Mutta mitäpä myös sitä jaadaan. Mä oon kerrottu, että on vaikeita mailla ja kaikki tietää, kellekä ne menee, mutta arvosana. Enkö minä sanonut, oliko se 7,9? 7,9 meni multa ohi. Selvä. Ja sitten Pro-versio on käyty läpi. Vielä kärkipainoisempi kuin tuo edellinen. Minä annan arvosanan tälle 5,9. Ei mitään käytettyä 27,5% oleva balanssilla mailla. Alpo kahtoi vieressä ja sanoi, että tuu jo pois. Lyhyt ja ytimikäs kommentti ei riitä meikäläisille sieltä. Tarviiko sanoa tässä vaiheessa muuta kuin arvosana? Kilpapelaajille, mutta sano arvosana. Hivenen on heikompi kuin Elite, 7,4. Sitten täältä mestari itse. No, juuri näin, eli on heikompi kuin tuo Elite. Jos pitäisi valita näistä, niin mieluummin ottaisin sitten tuon halvemman versio jopa kuin tuon kalliimman. Ja mitähän mä sanoin tuon 7 jonkun, niin se on 7. 7. No niin. Se kun on 100 kalliimpi, niin arvosana putosi tällä kertaa. Ei, mutta hei, me ollaan aika armottomia näissä meidän arvostelussa. Toivottavasti pidätte tästä, että me tehdään tämmöistä duunia. Tästä ei meille makseta, eikä meille saa maksamallakaan hyviä tuloksia. Me sanotaan niin kuin ne asiat on. Että overall, kokonaisuutenaan, mailat oli hyvä setti. Tosi hyvää kehitystä. Ulkoasut on niin kuin top notch, eli siellä on menty niin kuin tosi tyylikkäisiin ratkaisuihin. Pieniä asioita, mitä voi muuttaa mailoissa, mutta se, että Phoenixistä balanssi alas on minun kommentti. Täysin samat kommentit on kaikkiinsa näistä mailoista. Haluaako Alpo sanoa vielä jotain? Eipä minä mitään. Tämä loppuu tähän. Seuraavan tarinaan. Moro!